Jussi Olspeli, ei mennyt ihan putkeen. Ei mennyt ihan putkeen. Siellä on vastustajat järjestäjät edelleen, että se on inkkareiden jälkeen toisiksi kovia joukkoja, mitä löytyy tästä meidän lohkosta. Ja loistavia yksilöitä, heillä on ihan ykköskokoonpano mukana siellä. Maalivahti oli aivan loistava siellä päässä. Muutamia 94-osia, mitkä on tuolta nuorten maajoukkojen piirissä pyörii ja oli messissä. Ja aivan loistava ryhmä. Kaikkea, niin taitoa löytyy, vauhtia löytyy ja ottaa virheestä. Ja virheet meidän tuli tänäänkin vielä pelissä ja niitä kautta tuli omiin sit soi. Ja ei vaan niinku omasta pelistä sen verran, että ei meidän oikein saada millään, niinku, ei vaan sisään meidän saada millään. Että pitää nyt analysoida ottelu ja sen mukaan harjoitella ja tähän sitten tammikuun alussa sitten osallaan niin vähän parempi erä. Viikonloppupeleistä sen verran, oma peli ei tuntunut missään vaiheessa lähteä loksahtamaan paikalle. No ei se oikein lähteä loksahtaa, että mietittiin kaikkea, että onko tullut vähän taikauskoa, että oli vähän tosi erinäköisiä temppuja oli taas tehty näihin tähän reissuun ja jätkille vähän annettiin vähän palautetta siitä tempusta, että mitä se on, mutta ne temput mitä oli, niin ne jääkö joukkueen sisäiseksi asioiksi, mutta ei tässä auta muuta käyttää kurssi nousuun ja uskoa se omaa tekemiseen, että hyvällä pelillä niin kyllä me oltaisiin tähti pisteet napsittu. Niin, millä tavalla te saatte sen kurssin nousemaan, eli pystytte klaraamaan nyt sitten jatkossa paremmin? No kyllä mä uskon, että kyllä se käsiteltiin, että millainen oli viime viikko, mitä harjoiteltiin ja tämä turnaus käsiteltiin jätkien kanssa. Ja jätkät tuli jo ehdottaa, että mitä huomenna harjoitellaan ja huomenna vedetään kovaa, että mitä palauttavaa ei vedettäisi. Mutta katsotaan nyt, että vähän palauttavaa ja pelihumoria huomenna ja pienpelejä, niin ehkä siitä lähdetään se eteenpäin. Yksi kauden päätavoitteesta Sture, että odottaa pari viikon kuluttua. Siihen mennessä pitää varmaan saada kaikki loksahtamaan paikalleen. Kyllä joo, se on pienestä asioista tämä jälkeen, mikä niinku loksahtaa siinä. Et lähinnä tuo niinku, saa pieni mentaliteetti, että miten se puolustuspelaaminen. Jos sä ekas pelissä 1-12 maaliin päästät ja tässäkin pelissä päästät aika paljon. Ja, niin. Valitettavasti ei tollasilla maalimäärillä voida ottelua voittaa, vaikka hyvin meillä on maaliteko onnistunut tällä kaudella, kun mikä ajatellaan meidän 3 ottelua, niin kuin maaleja on tehty. Hyvä. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia.